Kiitos. Hyvää iltapäivää. Terveisiä Tampereelta. Mä toimin siellä Tampereen yliopiston terveystieteiden yksikössä ja kerontologian tutkimuskeskuksessa. Ja ihan ensimmäisenä mä kerron pikkusen siitä, että minkä takia mä olen tänään tästä aiheesta puhumassa, eli miksi mä tästä mukaan jotakin tiedän, on se, että meillä on siellä Tampereella ollut nyt kymmenisen vuotta tällainen hanke, jonka suomenkielinen nimi tällä hetkellä on yleistyvä pitkäikäisyys ja sosiaali- ja terveyspalvelujen uudet haasteet. Ja tarkoittaa nyt erityisesti sitä, että koska vanhatkin ihmiset on koko ajan yhä vanhempia, niin mitä se tarkoittaa sitten palvelujen käytölle ja kustannuksille. Ja me tässä hankkeessa keskitytään erityisesti palveluihin kahtena viimeisenä elinvuotena. Eli täällä tänään kun puhutaan elämän loppuvaiheesta, puhutaan usein paljon lyhyemmästä ajasta kuin tästä, tästä, mitä me tarkastellaan tätä kahta viimeistä elinvuotta, mutta kyllä näytän tässä sitten tuloksia sitten myös sieltä ihan, ihan loppumetreiltäkin. Ja yksi painopiste meillä tässä hankkeessa on nämä siirtymät kodin ja hoitopaikkojen välillä. Alun perin tarkoitus oli tutkia tutkia varsinaisesti niin hoitopolkuja tai hoitoketjuja ja sitten todettiin, että se on, niitä on niin valtavasti monenlaisia, että tota, sitten ollaan enemmän keskitytty näihin, näihin, siirtymiin, koska kuvaa siitä polusta varsinaisesti on sitten vaikea piirtää. Ja, tota, me tehdään tätä työtä tämmöisen aineiston kanssa. Meillä on noin 15 vuodelta rekisteriaineistoa, Meillä on melkein kaikilta näiltä vuosilta kaikki Suomessa 70-vuotiaana tai vanhempana kuolleet muutamalta vuodelta on 40 prosentin satunnaisotos, eli tässä on melkein puoli miljoonaa ihmistä, ja sitten tota, heille suurimmalle osalle on myös sellainen veroki, joka on elänyt vähintään kaksi vuotta pidempään kuin he, mutta on samanikäinen, samaan sukupuolta ja samassa kotikunnassa. Tarkoitus on, Siis nostaa esiin tällä vertailuasetelmalla erityisesti se palvelujen käyttö, mikä liittyy juuri tähän elämän loppuvuosiin. Ja aineisto on tosiaan rekisteriaineisto yhdistetty Tilastokeskuksen, THL ja Kelan rekistereistä. Ja niin, tässä nyt ensin tämmöinen ajankohtainen asia meidän hankkeessa. Tästä on tulossa nyt toinen väitöskirja kahden viikon päästä perjantaina terveystieteiden maisteri, läheinen kollegani, väittelee nimenomaan näistä hoito, hoitopolkuasioista, näistä siirtymistä eri paikkojen välillä viimeisenä elinvuosina ja sitten siitä, että missä, missä vanhat ihmiset kuolee. Ja kun mä puhun pitkäaikaishoidosta nyt tässä esityksessä, niin tota, mä puhun virallisesta pitkäaikaishoidosta ja erityisesti ympärivuorokautisesta pitkäaikaishoidosta, joka on siis näissä kolmessa paikassa, joista terveyskeskus ja kotiin nyt lasketaan laitokseksi, ja sitten on tämä tehostettu palveluasuminen. Eli me ollaan keskitytty tässä hankkeessa tähän tämmöiseen ikään kuin raskaimman pään, hoitoon. Ja tässä nyt ensin ihan kuva siitä, että että kuinka suuri osa tämän kahden vuoden tutkimusaikana käytti pitkäaikaishoitoa. Tässä kuvassa nyt tapaukset tarkoittaa niitä, jotka elivät viimeisiä elinvuosiaan, ja verokit on niitä, jotka sitten eli vielä pidempään. Elikkä, ja tässä puhutaan nyt siis 70 vuotta täyttäneistä henkilöistä. Eli reilu 40 prosenttia niistä, jotka elivät viimeisiä elinvuosiaan, olivat ainakin jonkin aikaa pitkäaikaishoidon piirissä. Mutta näistä, jotka elivät pidempään, niin huomattavasti pienempi osa, vain reilu 10 prosenttia. Tässä nähdään hyvin suuret ikäerot luonnollisestikin. Eli mitä vanhempana henkilö kuolee, sitä todennäköisemmin hän käyttää viimeisinä elinvuosinaan pitkäaikaishoitoa. Sitten on taas toisinpäin, että mitä, mitä nuorempana vanhakin ihminen kuolee, niin tota, sitä todennäköisemmin hän käyttää sairaalaa, sairaalaa viimeisinä elinvuosinaan. Ja myös täällä pidempään eläneiden joukossa nähdään tämä ikä, ikäasia. Tässä on myös nähtävissä sukupuoli, että tämä on erilainen miehillä ja naisilla. Varmaan olette itsekin käytännössä nähneet, että naisiahan siellä suurempi osa sitten pitkäaikaishoidossa, pitkäaikaishoidossa on. Liittyykö tämä siihen, että, että miehillä useammin on, on omaishoitoa puolisoelossa, ja on sikäli mahdollista olla sitten vielä kotona, vai, vai mihin se liittyy? Ja sitten vielä, tässä kuvassa ei nyt sitten ole enää Näitä pidempään eläneitä mukana tässä on pelkästään, pelkästään heitä, jotka elivät viimeisiä elinvuosiaan. Ja tässä on nyt eroteltu sitten D plus on ne, joilla oli jonkin sortin muistisairausdiagnoosirekistereissä löydettävissä ja D-, minus, kun sitä diagnoosia ei ollut. Eli naisista yli 80 prosenttia ja miehistäkin suunnilleen se 80 prosenttia joilla oli muistisairaus, niin he käyttivät, käyttivät pitkäaikaishoitoa, mutta paljon vähemmän sitten he, joilla, joilla ei ollut. Ja tässä näkyy nyt sitten tämä trendi, mitä viimeisen vuosikymmenen aikana pitkäaikaishoidon käytössä on tapahtunut. Ja Eli täällä siniset, siniset pylväät on kotia ja niiden käyttö tässä tulee koko ajan, koko ajan alaspäin. Ja sitten taas tämä oranssi, tehostettu palveluasuminen, niin se hoimaa vauhtia on yleistynyt myös tässä. Nämä viime, viimeisiä elinvuosiaan elävät ovat käyttäneet ja vuosi 2011 oli se jolloin. Tehostettu palveluasuminen meni sitten tuosta vanhainkodista ohitse. Terveyskeskuksen vuodeosasto tässä kuvassa on nyt nimenomaan sitten sitä pitkäaikaishoitoa siellä. Ja tässä ei ole mukana lyhytaikaiset hoitojaksot. Eli nämä on sitten sillä että siellä ollaan oltu vähintään, vähintään 90 vuorokautta. Se on verrattuna näihin muihin pitkäaikaishoitopalveluihin sen käyttö on, on, vähäisempää ja sekin on pikkuhiljaa tässä laskemaan päin. Valitettavasti näille viimeisille vuosille en vielä saanut tätä terveyskeskusta mukaan, koska rekisteriaineiston saaminen on aina hieman, tulee pikkusen jälki, jälkijunassa. Mutta mitä sitten se viimeisen elinvuoden aikana tapahtuu? tämän palvelujen käytön ja niinkään kuin hoitopaikan tai olinpaikan suhteen. Kuva vuodelta 2011 ja tässä on siis kaikki 70-vuotiaana tai siitä vanhempana Suomessa kuolleet, kuolleet ihmiset ja me nähdään, että vuotta ennen kuolemaa lähes 70 prosenttia oli kotona. Ja ja siitä se sitten pikkuhiljaa, kun se viimeinen elinvuosi kuluu, niin se lähtee, lähtee laskemaan tämä kotona olevien määrä, mutta vielä kolme kuukautta ennen kuolemaa yli puolet ovat kotonaan. Ja tässä vuoden aikana siis tuossa 10 prosentin tietämissä on kolme eri paikkaa, ja ne on nämä pitkäaikaishoitopaikat. Terveyskeskus, vanhainkotia, tehostettu palveluasuminen, kussakin niissä oli noin 10 prosenttia tästä porukasta. Mutta sitten tuossa viimeisen kolmen kuukauden aikana alkaa tapahtua. Ja, ja mulla on myöhemmin sitten vielä tarkempi kuva näistä kuolinpaikoista, mutta tässä nyt erityisesti nähdään se, että kotoa lähdetään pois. Erityisen, erityisesti mennään terveyskeskuksen vuodeosastolle ja jonkun verran sitten sairaaloihin. Yleissairaala tässä tarkoittaa keskussairaalaa ja aluesairaalaa. Ja että näissä pitkäaikaishoitopaikoissa oleminen sitten, siis muissa kuin terveyskeskuksessa, niin vähän laskee. Notkahtaa sieltä, lähdetään sitten muualle. Joku muu on sitten kuolinpaikkana. Ja tämä on nyt siitä Mari Aaltosen väitöskirjasta tämä kuva, jossa on nyt sitten kyse näistä siirtymistä. Eli täällä kuvan vasemmassa reunassa ollaan nyt sitten täällä 24. Se on kaksi vuotta ennen kuolemaa ja sitten viimeinen elinkuukausi ykkönen tuolla, tuolla oikealla. Ja tuossa alkuvaiheessa sitten noin 10 prosentilla ihmisistä on, on jonkun sortin siirtymä joko kotoa hoitoon tai hoidosta kotiin tai hoitopaikasta toiseen hoitopaikkaan. Ja siitä se sitten pikkuhiljaa lähtee kiihtymään. Ja ihan siellä viimeisenä elinkuukautena noin puolet, puolet vanhoista ihmisistä kokivat sitten vähintään yhden siirtymän, mutta useimmat, jotka näitä siirtymiä koki, niin koki niitä kyllä sitten useampia. Ja nähdään myöskin se, että miehillä nämä siirtymät on vähän, vähän yleisempiä yleisempiä kuin naisilla. Naiset on pysy, pysyvämmin siellä, missä he ovat. Ja miehet siirtyy erityisesti sitten aina välillä takaisin kotiin. Tiedän sen tästä Marin, Marin tutkimuksesta. No entäs sitten, kun ollaan siellä pitkäaikaishoitopaikassa, niin si, miten sieltä sitten siirrytään? muualle. Eli tässä kuvassa on nyt kyse siitä, että ollaan, ollaan katsottu tasan vuosi ennen kuolemaa, kuolemasta taaksepäin, missä ollaan oltu. Tietty porukka on ollut vanhan kodissa tasan vuosi ennen kuolemaansa ja, ja toinen porukka on ollut tehostetussa palveluasumisessa. Ja mitä heille sitten on tästä siirtymien näkökulmasta tapahtunut sen viimeisen elinvuotensa aikana. Me nähdään, että yli puolet niistä, jotka olivat vanhainkodissa, olivat siellä sitten elämänsä loppuun asti, mutta osa heistä, osalla heistä oli sitten jonkun verran siirtymiä, mutta paljon pienempi osuus niistä, jotka oli tehostetussa palveluasumisessa, reilu 20 prosenttia oli siellä loppuun asti. Suurempi osa koki sitten näitä siirtymiä paikasta toiseen, ja tässähän on aika Aika isojakin määriä sitten näitä siirtymiä saattaa, saattaa olla. Osahan näistä sitten varmaan on ihan tämmöisiä suunniteltuja siirtymiä ja tällaista intervallityyppistä hoitoa, että sitä me ei olla pystytty tästä, tästä laskemaan pois. Mutta tätä kuvaa, kun on aikaisemmin esitetty... Aikaisemmin mulla oli tämä kuva vuodelta 2008 ja aina yleisössä joku sanoi, että että joo, se on varmaan ollut noin, mutta ei se enää ole niin. Ja Nyt minulla on tämä vuosi 2011 ja täytyy sanoa, että on pikkusen muuttunut tämän tehostetun palveluasumisen osalta, että siellä niitä siirtymiä on nyt, siirtymiä kokeneita on vähän vähemmän kuin mitä silloin 2008. Että, että vähän, vähän siinä on muutosta tapahtunut ja, ja tämän vuoden jälkeen nyt sitten varmaan. varmaan on voinut vielä, vielä, tapahtua lisää. Että siitä tehostetusta palveluasumisesta on saattanut tulla ikään kuin pysyvämpi, pysyvämpi, paikka. Mutta meillä kun on tämmöinen rekisteriaineisto, niin me ei oikein tiedetä sitä, että miksi, miksi näitä siirtymiä sitten, sitten, on tapahtunut. Ja mä näytän tässä nyt nopeasti kahdesta, vähän tuloksia kahdesta tutkimuksesta, jotka on raportoitu tänä vuonna Gerontologia-lehdessä. Eli Tampereella oli semmoinen projekti, missä käytiin läpi kaikki, kaikki, tietyn vuoden aikana tehostetussa palveluasumisessa olleet henkilöt ja, ja heidän, heidän, siirtonsa. Ja tässä nyt ensin, ensimmäisessä artikkelissa todettiin, että noin kolmanneksella tehostetun palveluasumisen asukkaista oli siirtoja, ja heistä kolmanneksella niitä siirtoja oli useita. Yleisimpiä siirtojen syitä oli kaatumiset, hengitystieoireet ja yleinen voimattomuus. Ja yleisimmin lähdettiin, lähdettiin ensiapuun Tampereella Akutaan. Ja todellakin, niin kuten tässä jo aikaisemminkin keskusteltiin, niin sen siirtopäätöksen teki useimmiten hoitaja, koska, koska lääkäriä ei sitten ollut, ollut saatavilla. Ja toki on niin, että kun täällä sitten tosiaan yleisimpiä sairaaladiagnooseja oli keuhkokuume ja lonkkamurtuma, niin tota, varmaan on, on, selvää, että sitten tällaisissa tilanteissa kuin, lonkamurtumakin, lonkkamurtumakin, niin tota, ensiapuun on lähdettävä, että eikä me olla sanomassa sitä, että jos näitä siirtymiä on paljon, että se, olisi aina, että se siirtymä aina olisi huono asia, että totta kai joskus, joskus täytyy lähteä ja ja voi olla paljonkin siirtymiä, koska hoitaa täytyy, ja, ja näin, mutta välillä tuntuu, että niin, sitä on vaikea sanoa, että kuinka suuri osa niistä on sitten välttämättömiä vaikka. Ja tässä, tässä on näkynyt sit myös, että vajalla puolella oli sitten hoitotahto tehty, tai sitten joku hoitojen, hoitojen linjaus kuulostaa ehkä vähän vähäiseltä, mutta taitaa olla aika lailla samassa linjassa sen kanssa, mitä Harriet Finnasoveri äsken, äsken, näytti. Sitten on toinen, toinen tutkimus myöskin Kerontologia-lehdessä julkaistu, joka koski siirtymiä tehostetusta palveluasumisesta erityisesti viimeisenä elinvuotena. Ja tänä kyseisenä vuonna tehostetun palveluasumisen asukkaista kuoli 150 Tampereella ja 80 prosenttia heistä kuoli omassa yksikössä ja loput sitten sairaalassa. Mutta noin puolella oli sitten viimeisen elinvuoden aikana näitä päivystyssiirtoja. Ja hyvin samat, samat syyt kuin, kuin edellisessä ja, ja tosiaan hoitajan, hoitajan rooli täällä, täällä tuli sitten tässäkin esiin tässä näkyy myös tästä, että minkä verran oli kirjauksia näistä, näistä tota, hoitosuunnitelmia ja, ja, oliko rajattu näitä sairaalasiirtoja. Ne näkyy, näkyy, tässä. Kirjoittajat toteavat tässä nyt sitten, että lähestyvää kuolemaa tai siirrosta seuraavan hoidon hyötyjä on vaikea ennustaa. Että, että meidän on tietysti helppo, helppo rekisteritutkimuksessa katsoa jälkeenpäin, että me tiedetään, että nämä ihmiset on kuolleet että me voidaan katsoa, mitä heille on heille on siinä viimeisen vuoden aikana tapahtunut, mutta tota, tietysti se on siellä käytännössä sitten vähän, vähän erilaista, kun sitä kat, katsotaan niin kuin etukäteen. Mutta sitten mulla on tässä vielä pari, pari slaidia nyt sitten tästä kuolinpaikasta ja tosiaankin nähdään, että, että lähes puolet suomalaisista vanhoista ihmisistä kuolee siellä terveyskeskuksen vuodeosastolla. Ja hyvin pitkään nämä viivat pysyvät nyt ihan täsmälleen samanlaisina tuolla ehkä 2004-2008 tai jotain, mutta sitten on alkanut jotain muutoksia tapahtumaan, että tuo terveyskeskuksen vuodeosastolla kuoleminen on vähän vähentynyt, kotona kuoleminen on vähän yleistynyt, tulee tässä nyt siis jo kakkosena, ja se mikä täällä nyt erityisesti kiinnittää huomiota on tuo, että tuo tehostetussa palveluasumisessa kuoleminen on, on yleistynyt aika huimaa vauhtia, mielenkiintoista nähdä sitten, että miten tuo käyrä tuossa jatkuu, ja, ja tämä sairaalakuolemien osuus on hieman vähentynyt vähentynyt sitten ja tämä kuva on mulla nyt sitten vielä erikseen yli 90-vuotiaille. Eli haluan muistuttaa tässä nyt vielä siitä, että et kun mä puhuin tuossa edellä nyt pääasiassa 70 vuotta täyttäneistä, niin kyllähän siinä porukassa sitten, kun ihmisiä on 70-100, niin siellä on tosiaan isoja ikäryhmien välisiä eroja, eroja. Ja niin myös tässä kuolinpaikassa, että mitä vanhempi niin sitä enemmän kuollaan sit nimenomaan näissä pitkäaikaishoitopaikoissa ja vähemmän sairaalassa. Eli lopuksi haluan nyt sitten näiden näyttämieni tulosten perusteella nostaa esiin sen, että missä sitä, sitä saattohoitoosaamista ja sitä kuolevien vanhojen ihmisten hoitamisen osaamista Tarvitaan, niin kyllä se nyt sitten näyttää olevan aika pitkälti siellä, siellä terveyskeskuksessa ja, ja muutenkin näissä pitkäaikaishoitopaikoissa. Ja myös varmastikin sitten kotihoidossa, kun se, se kotihoito siellä nyt sitten on kotona kuoleminen yleistynyt. Sitten tämä, että, että onko nämä kaikki siirtymät tarpeellisia, sitä on ehkä, ehkä vähän vaikea vaikea arvioida, mutta että onko joskus kyse siitä, että jotenkin ei olla sit vielä, vielä ei hyväksytä ja nähdä sitä, että tässä on nyt tulossa kuolema lähestyy ja, ja ikään kuin tehdä sitä päätöstä, että, että nyt ei enää, enää lähdetä siirtyilemään paikasta toiseen erilaisten hoitojen perässä, vaan pysähdyttäisiin nyt olemaan siinä, siinä missä ollaan. Ja sitten muistutan siitä, että kuolemat siirtyy koko ajan vanhempaan ikään. Eli tässä meidänkin aineistossa silloin vuonna 1998 17 prosenttia oli 90 vuotta täyttäneitä, mutta nyt muutama vuosi sitten heitä oli jo 26 prosenttia ja tämä luku tulee koko ajan kasvamaan. Ja mitä vanhempana ihmiset kuolee, sitä todennäköisemmin he käyttää viimeisenä vuosinaan pitkäaikaishoitoa ja siitä todennäköisemmin he myös kuolee pitkäaikaishoidossa. Eli Eli sen pitkäaikaishoidon rooli tässä elämän loppuvaiheen hoidossa tulee kasvamaan entisestään. Kiitos. Kiitos Leena. Tämä oli mielenkiintoista kuulla, että miltä se rekisterien valossa näyttää tämä asia. Ja, ja, vielä mielenkiintoisempaa on nähdä nyt, kun meillä on tullut vanhuspalvelulaki esimerkiksi, joka määrittää, että pitäisi saada asua siinä samassa paikassa mahdollisimman pitkään, että mikä se tilanne sitten, kunhan päästään saadaan ehkä ajantasaisemmat tai tätä aikaa koskevat rekisterit, että miltä se sitten näyttää, että toivottavasti tämä teidän intonne tutkia tätä asiaa niin jatkuu useita vuosia. Mutta tota, olisiko Leenalle kysymyksiä tästä aiheesta? Joo, ole hyvä. Saanko mikrofonin tähän eteen? Tuossa kiinnitti huomiota noin loistavat lukemat niistä, että oli niin paljon hoitolinjauksia ja kaikenlaisia keskusteluja käyty. Ja, ja tuota, käsi sydämelle vaan, että kenen kunnassa ja hoitopaikassa asiat on tuolla lailla, että hoitosuunnitelma 71 prosentilla. Ja näin, että tässä on meille tavoitetta, että Tampereellahan on tässä edelläkävijöitä montakin, mutta että sitten muissa kunnissa asiat on monesti eri lailla, että, kiinni, että tähän pitää kiinnittää joka kunnassa huomiota jatkossakin, että päästäisiin Tampereen, Tapparan ja mitä siellä muita joukkueita oli, Ilves, niin niistä niin ohi ja näin poispäin. Hyvä. Tuleeko vielä kerrottavaa, onko tamperelaisia on paikalla, jos haluaa vielä puhua asiasta? Siellä on kysymys. Ole hyvä. Minä olen Lahna Lampilahtinen, Minna Vantaan kaupungilta. ja Sanoisin tuosta tehostetusta asumispalvelusta sen verran, että ainakin Helsinki Espoo-Vantaa on kilpailuttanut lääkäripalvelut tehostettuun asumispalveluun. Eli, eli nyt niin kuin hoitajat eivät ole siellä yksin. Ja esimerkiksi meillä Vantaalla niin hoitajat voivat konsultoida tätä lääkäripalvelujen tuottajaa aamu seitsemästä ilta kymmeneen. Eli lääkäriapu on saatavilla sen oman lääkärin kautta. Eli hoitajat eivät todella toimi siellä yksin ja tarvittaessa lääkäri tulee paikalle. Eli siinä sopimuksessa myös se on huomioitu. Ja sitten merkittävä on se kotisairaalan apu näissä tämmöisissä saattohoitotilanteissa. Mutta et varmaan tuo kuolema tehostetussa asumispalvelussa, se pylpyrä nousee ja näitä tarpeettomia siirtymisiä terveyskeskukseen tai muuten, niin pystytään välttämään tällä. Sitten Matti Mäkelä. Eh, joo, varmasti näitä keinoja tarvitaan juuri siellä, eh, siellä missä tämä iäkäs ihminen sitten asuukin. Eh, ja, ja tuo Minnan kuvaama Tekniikka on, on hyvä askel. Tässä on usean kertaan puhuttu näistä hoitosuunnitelmista ja ennakko varautumisesta, mutta eikö tämä slideissa sano, että, että vaikka oli sairaalasiirtorajaus, niin siitä huolimatta siirryttiin. Siis jos sairaalasiirtorajaus 59 prosentilla niistä, joilla oli päivystyssiirtoja. Eli se hoitolinjaus ei välttämättä pidä sitten siinä kriisitilanteessa. Ja näin mä tämän lukisin, näin tämän tiedon. Niin se, taas sanoo, että, ei pelkkä se suunnitelma riitä, vaan pitää olla lisäksi ne keinot selviytyä sitä kriisistä. Joo, totta, että niitä sitten myös noudatetaan niitä suunnitelmia. Mä tosiaan tätä, kun en itse ole ollut tekemässä tätä tutkimusta, niin mutta siis tulkitsisin näin, tämän näin, että siis 46 prosentilla kaikista, kaikista niistä, jotka tehostetun palveluasumisen asukkaista, heillä oli niitä siirtoja. Ja kaikista siellä olleista tämä sairaalasiirtorajaus oli 59 prosentilla, eli tosiaan ei kaikista siirtyneistä, vaan, vaan kaikista kuolleista, mutta joka tapauksessa se on siis suurempi. suurempi tota, Mutta tosiaan kannattaa tutustua tähän, tähän, tutkimukseen tarkemmin. Tässä on tämä lähde. Ole. Olen samaan kommentoida sekä sinun esitystä että Harriet Finnesoverin esitystä tässä, kun siihen ei ollut mahdollisuuksia. Niin tämä ei elvytetä päätökset, niin käytännössä ää, si, nyt harjat Finnesoverin esitti, että nämä, semmoset, yhä en, enemmän tehdään semmoisia hoito, rajauksia ja suunnitelmia, mutta pääasiassa on, että ei elvytetä päätöksiä monissa hoitopaikoissa. Ja tämä itse asiassa on aika absurdi asia, että meillä on yksi juttu, mistä me tehdään päätöksiä, että, että tähän ei saa kuolla, hmm. sydänpysäytyksiä ei saa kuolla. Musta toi kirurgi Timo Kaukonen eilen esitti ihan hyvin, että jos mummo terveyskeskuksen käytävällä kaatuu puukkoon ja rupeaa vuotamaan siinä, niin, niin saaksan kuolla siihen. Kun elvyttämään, häntä hypovoleminen, hän saa sydänpysähdyksen. Me ollaan saatu vuoto mutta sitten me ei enää elvytetä. Hyvä, kiitos tästä. Kiitos Leena.